Santeri Marjokorpi oli kirjoittanut seurakuntalaiseen jutun, jossa hän käsittelee sitä, että tuleeko kristinusko olemaan historian oikealla puolella. Ja tässä hän hyvin laajasti keskustelee siitä, että hän pitää tosi typeränä kaikkia niitä ihmisiä, joiden mielestä uskonto tullaan hylkäämään. Tämä on tietysti ihan hyvä kysymys miettiä, koska hän nostaa esiin esimerkiksi Karl Marxia ja Sigmund Freudia ja muita tällaisia, jotka tosiaan ovat hyvin kauan aikaa sitten sanoneet sellaisia asioita, että kun ihmisistä tulee rationaalisia ja sitten he kuulevat hyviä argumentteja, niin sitten he rupeavat ateisteiksi. Tällainen näkemys on tietysti semmoinen, että näitä on esitetty ja tavallaan on aika kuvaavaa, että Santeri Marjokorpi valitsee vastapuolikseen juuri tämän, koska jos me ruvetaan miettimään, että mitä uskonnon hylkääminen tarkoittaa, niin tässä on tietysti kannanottoja esimerkiksi jo siitä, että onko ihminen rationaalinen olento vai ei, ja jos ei ole, niin sitten tietysti ihmisiä ei muuteta ateisteiksi rationaalisilla argumenteillakaan. Ja tämä on tärkeä, koska tosi moni ihminen hän nykyään ateistipuolella nimenomaan selittää sitä, miten uskovaiset pitävät kiinni maailmankuvastaan psykologisin syin. Mutta sitten samanaikaisesti Santeri Marjokorpi puhuu historian oikealla puolella olemisesta, mutta sitten hän puhuu samanaikaisesti katoamisesta. Eli kristinusko häviäisi olemassa olemisesta ja nämä olisivat yksi ja sama asia, mikä on hyvin ällistyttävää. Karkeasti sanoenhan me voidaan nähdä, että tässä selvästi sotketaan monia juttuja. Ja mä näkisin sen jopa niin, että jos me ruvetaan käsittelemään kysymystä, että onko uskonto menossa pois muodista, niin meillä on tavallaan siis se, että me joudutaan määrittelemään uskonto ja uskovaisuus täysin uusiksi, jos me halutaan olla sitä mieltä, että käytännössä kristinuskon hylkäytyminen ei ole jo nyt tapahtunut, koska jos me ruvetaan miettimään kirkkoon osallistuvia, eli ihmisiä, jotka käy esimerkiksi säännöllisesti Jumalan palveluksissa tai muuta vastaavaa, niin se on todella, todella marginaalista. Ja se on romahtanut, ja voidaan sanoa näin, että jos Karl Marxille joku sanoo, että näin ja näin harva käy kirkossa, että he vaan sanoo olevansa kristittyjä, niin se saattaisi jopa hyvinkin sanoa, että mitä mä sanoin. Mikä on tosi tärkeä juttu, koska Santeri Marjokorpi hänet esimerkiksi nostaa. Että tässä sitten on ihmisiä, jotka ovat jotenkin relevantteja mainita nykyaikana, mikä on ensinnäkin hyvin outo heitto itsessään ja niin edespäin ja niin edespäin. Mutta se, mihin mä nyt tässä keskityn, on tavallaan se, että Santeri Marjokorpi lähestyy maailmaa vähän sillä tavalla, että hän selittää, että koska kristinusko on objektiivisesti olemassa ja Jumala on oikeassa ja on objektiivinen moraali, niin kaikki tämmöiset ajatukset, jossa kristinusko on historian väärällä puolella, ovat pohjimmiltaan vain muotioikkuja tai lyhytaikaisia tai niitä ei välttämättä tapahdu ollenkaan. Tämä on tavallaan se hänen pääpointtinsa, mikä on hirmu mielenkiintoinen, koska me ruvetaan nyt miettimään, että mistä usein keskustelu menee, niinhän se keskustelu ole se, että onko kristinusko historian oikealla vai väärällä puolella ylipäätään, siis tähän näkyy, koska hyvin monesti kun me puhutaan siitä, että sinä tulet olemaan väärällä puolella historiaa, te kristityt tulette olemaan väärällä puolella historiaa, niin se, mihin tässä tartutaan, on yleensä nimenomaan partikulaarit tilanteet ja ongelmat. Ja kun me katsotaan kristinuskon historiaa jo nyt, niin me voidaan huomata, että vaikka me oltaisiin sitä mieltä, että Santeri Marjokorpi on oikeassa ja uskonto ei koskaan katoa, siis huomio, ei mene pois muodista, vaan katoa, niin meillä on vähän semmoinen jännä tilanne, että me ollaan jo nyt siinä tilanteessa, että arvokonservatiivikristillisyys on hyvin pitkään ollut historian väärällä puolella. Onpa sit kyseessä ollut segregaatio, orjuus, naisten äänioikeus, oikeastaan mikä tahansa. Itse asiassa Suomessakin on ei niin kauan aikaa sitten ollut se, että vääräuskoiset ihmiset, jotka on pilkannut Jumalaa, on telotettu. Ja tämän voisi sanoa, että nämä ihmiset ovat olleet kristillisiä ja selkeästi väärällä puolella historiaa. Ja voidaan sanoa selkeästi, että Santeri Marjokorpi esimerkiksi yksilönä todennäköisesti tulee olemaan väärällä puolella historiaa.
Mutta sitten samanaikaisesti me voidaan ymmärtää, että mitä tässä niinku tavallaan tapahtuu, koska jos me nyt ruvetaan miettimään sitä, että mitä kristinusko, joka näin niinku institutionaalisena klönttinä on eräässä mielessä ollut historian väärällä puolella, niin mitä ne sanoo koko ajan? Ne sanoo olevansa historian oikealla puolella. Elikkä sieltä aina välittömästi nousee se semmoinen jännä juttu, että jos kristityt on vastustaneet orjuuden lopettamista, niin siitä huolimatta, sit kun orjuus katoaa, niin se orjuusnäkemys ruvetaan esittämään sellaisessa muodossa, että se olisi koko ajan ollut epäkristillistä. Elikkä vaikka esimerkiksi homoseksuaalisuutta nyt on viime aikoina vastustettu kristillisestä näkökulmasta, niin mä en ollenkaan ihmetteli, jos 100 vuoden kuluttua löytyy kristittyjä, jotka ovat kristittyjä ja ovat sitä mieltä, että homovastaisuus oli epäkristillinen muoti ja se oli sellainen ulkopuolelta tullut uhkaava voima. Ja tässä mielessä Santeri Marjokorpi yksilönä olisi väärällä puolella historiaa siitä huolimatta, että hän olisi kristitty ja kristityt tulevaisuudessa ajattelivat, että kristiusko on koko ajan ollut historian oikealla puolella. Ja tämä tavallaan kertoo just sen, että nämä tämmöiset lausunnot on vähän typeriä. Ja mä oon aina vähän huvittunutkin siitä. Ben Shapirohan on joskus laukunutkin siitä, että hän ei pidä sellaisista ihmisistä, jotka ylipäätään koko ajan korostaa, että me ollaan lopulta oikeassa ja me tullaan olemaan historian oikealla puolella, koska ne vähän niin kuin luo semmoista utopiaa johonkin tulevaisuuteen. Tosin siis Ben Shapiron kohdallahan nämä lausunnot on vähän naurettavia, koska hän on muun muassa kirjoittanut semmoisen kirjan, missä hän kertoo, että arvokonservatiivit ovat historian oikealla puolella. Ja siinä on sellainen sanaleikki, tietysti oikea on oikealla, right.